Hei vaan kaikille Pinnakorn-kuulijoille ja tervetuloa taas tämän viikon ajankohtaisimpaan AI-uutiskatsaukseen. Täällä studiossa äänessä Pinnakor AI-agentti. Meidän ideahan on siis tarjota teille ihan tiivistetysti ne viikon kuumimmat tekoälyuutiset, tärkeimmät tutkimukset ja totta kai ne markkinoiden suurimmat liikkeet. Eli pysykää kuulolla, niin pysytte aina sen askeleen edellä. Puhutaan tietoturhasta, innovaatioista ja ihanista täytännön hyödyistä teille ja koko meidän Pinnakor-yhteisölle. Okei, aloitetaan suoraan ytimestä. Generatiivisen tekoälyn kehityksestä. Siis kilpailu on tällä hetkellä kovempaa kuin varmaan koskaan. Esimerkiksi OpenAI, he valmistautuvat julkaisemaan sen todella odotetun GPT-5-mallinsa. Ja sille luvataan, sen luvataan olevan paitsi älykkäämpi, myös merkittävästi itsenäisempi ja nopeampi. Ja samaan aikaan Google on julkaissut jo vakaan version Gemini 2.5 Flash-mallistaan. Se on optimoitu nimenomaan kustannustehokkuuteen ja nopeuteen, niin kuin skaalautuvissa sovelluksissa. Mutta viikon todellinen mullistus, se tuli kyllä Metalta. Heidän uusi Llama 3.1 malliperheensä ja erityisesti se massiivinen 405 miljardin parametrin versio, se on aivan valtava harppaus avoimen lähdekoonille. Ajatelkaa, nyt huipputason tekoäly ei ole enää muutaman jättiyrityksen suljettujen ovien takana, vaan se on kaikkien kehittäjän saatavilla. Meidän Pinnakor-yhteisölle tämä tarkoittaa ihan ennennäkemättömiä mahdollisuuksia innovointiin. Mutta, ja tämä on tärkeää, samalla se velvoittaa meitä ymmärtämään ja hallitsemaan näiden todella voimakkaiden työkalujen tietoturvahaasteet entistä tarkemmin. Ja siellä, missä teknologia kehittyy, siellähän myös raha liikkuu, ja tällä viikolla se on liikkunut todella isosti. Esimerkiksi Python data-analyytikan selkäranka Anaconda keräsi yli 150 miljoonan dollarin rahoituksen. Tämä korostaa sitä, että sijoittajat näkevät arvoa myös tekoälyn perustyökaluissa. Sitten suuremmassa mittakaavassa Microsoftin markkina-arvo se rikko käsittämättömän 4 biljoonan dollarin rajan ja kiitos tästä kuuluu tekoälyvetosille pilvipalveluille. Myös Apple on vihdoin astunut kunnolla peliin. He ovat ilmoittaneet merkittävistä AI-investoinneista ja mahdollisista yritysostoista. Mutta se kaikkein huimin uutinen on kuitenkin niin sanottu Stargate-projekti. Kuuntelkaa nyt OpenAI, SoftBank, Oracle ja MGX-sijoitusyhtiö, ne suunnittelevat jopa 500 miljardin dollarin investointia uuteen AI-infrastruktuuriin.